Raamatun valinta voi tuntua vaikealta. Tässä 5 kohtaa, jotka auttavat valitsemaan sinulle oikean raamatun. 1. Käännös. Yleisin suomenkielinen Raamatun käännös on Kirkko-Raamattu 1992. Se on myös Suomen evankelis-luterilaisen kirkon virallinen Raamatun käännös. Jos haluat modernimpaa kieltä, Uuden testamentin uusin käännös UT 2020 on hyvä vaihtoehto. 2. Koko ja paino. Tarvitsetko Raamatun mukaan leireille tai reissuille? Valitse taskukokoinen. Kotikäyttöön sopii isompi versio. 3. Ulkoasu. Kannet, materiaali ja väri vaikuttavat siihen, miltä lukeminen tuntuu. Valitse ulkoasu, joka innostaa sinua. 4. Lisäominaisuudet. Tarvitsetko hakemiston, marginaalit muistiinpanoille tai viitteitä? Tarkista sisältö ennen ostamista. 5. Käyttötarkoitus. Onko Raamattu sinulle, aikuiselle, nuorelle vai lahjaksi? Valinta riippuu siitä, kenelle Raamattu tulee. Raamattu on tärkeä ja henkilökohtainen. Me Sacrumilla autamme valitsemaan sinulle sopivan.